Morjesta vaan. No, mä oon ihan tämmönen tavallinen käynyt ton levysäppähitsa ja koulutukseen ja muuta. Good. What are you cooking? Juustopuuroa niillä kakkosen tapaan. Well, hold on a minute. Cheese porridge. Joo, totta kai. Here. Tuli vaan mieleen, että maistus varmaan Norjaan karvaiselle hinurille. Tällainen herkku. I'm Scottish. Ei ketään kiinnosta. Tästä vaan äkkiä pilkotaan makkarat sinne joukkoon, vaikka vähän saksitaan sinne makkaraa joukkoon tästä perkeli, jos ei muuten tule, niin saksitaan vähän joukkoon makkaraa. That's worse. I love Cheese porridge. Look how excited this guy is. I love them. What's your twist? Vähän omenaa. Tulee aika rasvainen mättö tästä, mutta ei voi mitään. Tuntuu, että se näyttäisi sikojen ruualta, mutta sitä se ei ole. Vaikka se vähän näyttää, mutta makuhan sen ratkaisee sitten. Tästä kaadetaan vaan ruoka. Näin ja... Look at that thing. I've got to go first. I'm sorry. Do it. No mä en oo mikään kokki kolmonen. Tällä ei voida mitään palkintoa, mutta kyllä tällä ainakin nälkä lähtee tällaisella safkalla ja... Fucking hell. Are you crazy? Mä en oo mikään kokki kolmonen, mutta... Tai mikään kokkailija. Tämä on tämmönen vaan tämmönen... Levysäppähitsa ja... Have you tasted that? Tehdään tässä tämmönen makutesti. Tässä sitä ruokaa on. Ja sitten maistetaan. Voi sanoa, että on kyllä hyvää. On. Kautsi kun mä laitoin vähän tulista, niin